Morjens. Tänään olisi tarkoitus aloitella tämmöisen Silver Beaver alumiiniveneen elektroniikan asennus. Siihen olisi tarkoitus asennella Hummingbirdin Helix 8 ja keulakone Minkota Terrova. Ja niihin sähköistykset tänään vetästään ja laitetaan vielä toi akkuihin kaksoisakku relesysteemiä. Aloitellaan tämmöisellä tätä projektia. Ei muuta kuin hommia. No niin, sitten mä oon tässä purkanut tätä ohjauspulpettia. Pääsen tuonne ohjauspulpetin alle noita johtoja vetelemään ja tässä on jo vetänyt tuolta läpivientien kautta tulevalle Helixille. Siellä on anturin piuha ja virtapiuha ohjauspulpetista tuotu läpi. Ja seuraavaksi mä rupean kytkemään tuota virtapiuhaa tuolta pulpetin alta kiinni. Mä käytän niissä tämmösiä sulavia liittimiä, mitkä mä kuumailmapuhaltimella sulatan. Näistä tulee hyvin tiiviitä ja tämmöisessä Suomen olosuhteessa, niin näihin sähköliitoksiin tosiaan kannattaa vähän panostaa, ettei tule järvellä mitään ikäviä ongelmia sitten noiden kanssa. Sen lisäksi mä käytän noissa sähköliitoksissa kaikissa niin tämmöistä suoja-ainetta, joka estää liittimien hapettumista ja korroosiota ja parantaa niiden toimivuutta sitten tuolla hankalissa olosuhteissa. Sitten ei muuta kuin sukeltamaan tuonne ohjauspulpetin sisälle. Nyt on saatu noin kaikuluotaimen virtapiuhat ja anturipiuhat paikalleen sekä toi asennusteline tuolle kaikuluotaimelle. Semmonen ihan käytännön vinkki kannattaa miettiä, kun tuossa asennusta miettii. Tietysti niiden asioiden lisäksi, että mikä on hyvä asento kaikuluotaimelle ja missä sitä pääsee liikuttelemaan. Sekä myös sitten se, että jos sitä pitää irrotella, sitä kaikuluotainta, esimerkiksi venettä säilytetään semmoisessa paikassa, että otetaan aina mukaan, niin täytyy tietysti miettiä se, että se on helposti irrotettavissa, ettei se jumita mihinkään kohtaan, mutta myös se, että huomioi tämän liittimen. Liittimellä pitää olla riittävästi tilaa täällä liikkua, kun sitä kaikuluotainta ja liitintä irrotetaan toisistaan. Ja jos käy niin, että vaikka tuolta ohjauspulpetin alta vetää nippusiteet liian tiukalle, niin tämä ei pääse liikkumaan täällä. Ja sitä kun yrittää kaikuluotaimesta irrottaa tai kiinnittää, niin täällä on tosi ohkaiset nämä pinnit, mitkä helposti sitten katkee, jos sitä jotenkin vinossa asennossa joutuu sinne kaikuluotaimeen kiinnittelemään. Semmoinen asia kannattaa kyllä ehdottomasti huomioida tuossa asennuksessa. Sitten jatketaan. Seuraavaksi olisikin sitten tarkoitus asennella tuohon keulamoottorille noita akkuja ja latauslaitteita. Siihen tulee tuommoinen Optima Bluetopin 75 amperituntinen akku keulakoneen käyttöön ja sitä lataamaan sitten maasähköllä Victronin BlueSmart laturi. Tämä on aika fiksu vekotin. Tähän saa sitten ton Bluetooth-ohjauksella ton kännykkäsovelluksenkin ja pystyy sitä kännykän kautta ton laturin toimintoja ohjailemaan. Ruvetaan näitä ahtamaan tonne keulapiikkiin ja koitetaan saada hommaa sitä myöten eteenpäin. No niin, sitten ollaan saatu homma jo aika pitkälle vietyä ja rupeaa olemaan niinku testaukset tehty ja homma käy ja kukkuu. Ja mä nyt vähän esittelen tässä sitten tätä lopputulemaa, mitä kaikkea tähän on saatu sitten viriteltyä. Tässä keulassa nyt tosiaan on Minkota Terrova. Siihen asennettiin tuommoinen oma jalusta.
Pikkusen modattiin sitä, Adidasta ostettu tämmöinen yleismallin jalusta, mikä tuohon sitten saatiin asenneltua. Ja siihen Terrova sitten istutettiin päälle. Testailtiin sitten vielä toimivuutta, että varmaan joka suuntaan pääsee kone kivuttomasti liikkumaan ja ei mitään sen suurempia ongelmia sen suhteen tule. Sitten tuosta pikaliittimen tai tuo pikajalusta tuossa Terrovan alla on ja virtapiuhat tuosta sitten syötettiin tuosta keulapulpetista läpi ja pääkytkin asenneltiin tuohon kohtaan. Keulaluukusta löytyy sitten Victronin laturi sekä tuolla on toi automaattisulake, 60 amperin automaattisulake sekä se Minkotan Bluetooth-akku on sitten tuossa, tai tuosta Bluetoothin akku on sitten tuossa kotelossa, omassaan kotelossaan matkustelee mukana. Sitten täällä perässä tehtiin tämmösiä hommeleita. Tuohon tuli sitten kaksoisakkureilleen kytkin sekä varsinainen kaksoisakkureille on täällä näin, saankohan mä sen nyt näkyviin tuossa. Sillä nyt varmistetaan sitten, että akkujen virat riittää kalareissujen ajan. Eli perämoottori, kun on ladannut starttiakkua sen verran, että 13,2 volttia akussa on varausta, niin relle kääntää sitten latauksen tuonne keulakoneen akulle. Ja sillä saadaan sitten siirtymien aikana noin molemmat akut latailtua. Tämmöinen projekti nyt tällä kertaa, ihan mielenkiintoinen meikäläiselle uusi vene, mihin nämä hommat asenneltiin ja saatiin aika mukavasti sitten kyllä kaikki menemään kuntoon ja ei muuta kuin avovesi kautta nyt odottelemaan ja testailemaan ja kalibroimaan noi keulakoneet ja katsomaan, että varmasti sitten kaikki toimii. Tämmöinen projekti tällä kertaa. Se on moro.